sekoilemaan Star Stablessa. En voi puhua kovin isolla äänellä. Joo. Mutta odotan nyt tähän raseen. Tai tähän jämppiin. Mä oon täällä yksin. Yhdessä koilua. Joo. Tää voi olla tälleen yöllä hauskaa, koska... Niin. Joo, mun koira kuorsaa. Ei mitään. Älä tomelkoi. Tässä nyt semmoiset 4 minsaa odotetaan. Mä käytän mun parasta tsemppiä. En tiedä miksi mä oon ottanut sen. Sori, jos tässä ei kuulu mitään. Mä editän tätä videoa silleen, että niinku tää on isommalla mahdollisimmalla äänellä. Täällä on tyyppejä. No, ei, stop. Jasper, siihen nyt seis. Pitää olla tässä. Okei, tää nyt pysyy vielä vastakkain suuntaan, sitä mä en tee. Mä nyt tekän 2 laseja täältä päin. Enpäs kokoonnut. Hoplaa. Mun tekis mieli myös tehdä mun esittelyvideo. Siinä meni taas. Näitten 2 rasen jälkeen mä lopetan videon. En jaksa tehdä liikaa sisältöä nyt kun loppuu tallennustila kesken. Otetaan vaikka tästä. Tää on hauska se. Tykkään. Ymmärrän miksi tällainen tämmönen niinku. Täällä tulee semmonen Halloween-tunnelma ainakin mulla. Et en tiedä muista. Tai kyllä se mulla tulee vähän semmonen Halloween-tunnelma. Varsinkin tästä roseesta tulee aika paljon mieleen. Siis koko ajan rämpäntä eteenpäin nappia, vaikka se ei auta siihen sun nopeuteen millään tavalla. Ei se ole kovin pitkä. Niillä oli Emma aika Emmi. Tää on just tämmönen, missä on nuolet, et mihin pitää mennä. Tänne, tästä. Mä nyt keskityn, niin en höpötä mitään turhaa nyt. Menee muuten hyvin. Menee hienosti. Joo, tää tyylin kuuluu, kun se kuorsaa tossa. Eli toi koira.
Sasu on mun dogi. Tuolla Hutalinnan mittari, kun sillä on diabetes. Sitten stopataan. No niin, tässä taisi olla kaikki tällä kertaa. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!